Uusi päivä ja Williamin My Day. Te olitte kysyneet, että mitä meidän kuurokissa tekee päivisin, joten tässä tulee. Williami herää joka aamu meidän jaloista, josta hän on pitänyt vahtia koko yön. Williami onkin rankayön jälkeen nälkäinen, joten me kiitetään aamupalalle. Aamupalan jälkeen Williami vetäytyykin hänen ensimmäiseen lepopaikkaansa. Hyllyn päällä Williami puhdistaa itsensä huolellisesti ja menee päiväunille. Aamuruuan ja päiväruuan välin Williami yleensä nukkuukin. Williami useimmiten joudutaankin herättää kauneusunilta päiväruualle, sillä eihän muuten tiedä, että ruoka on tarjolla. Päiväruuan jälkeen Williami yleensä meneekin saunaan nukkumaan Nasun kanssa. Williami sattuikin heräämään kulkiessani saunan ohi, ja hänen täytyikin mennä syömään lisää ruokaa. Williami tarvitseekin usein saattajan, jotta hän varmasti löytää ruualle. Tankattuaan lisää päiväruokaa Williami meni ensin nukkumaan riippumatolle, ja josta hän myöhemmin siirtyi kissan telineeseen. Tässä telineessä Williami nukkuikin seuraavat tunnit, kunnes oli iltaruuan aika. Leikkihetken, vitamiinin ja hampaidenpesun jälkeen olikin iltaruuan aika. Williami menikin karkuun pimenevää iltaa tunneliin, josta hän lopulta päätyi sänkyyn, kun me mentiin nukkumaan. Williamin päivät pyöriikin hyvin pitkälti ruuan ja nukkumisen merkeissä. Ja sitten onkin taas